Morjes! Ootko sä urheilija tai urheilijan vanhempi? Tarvitko se lisää rahaa tai aikaa treenaamiseen? Haluatko saavuttaa mestaruuden tai jotkut muut sun unelmat? Meidän käsikirjan lukemalla sä voit löytää syyt siihen, minkä takia sä huomaat tarvitsevasi manageripalveluita. Manageripalveluiden avulla sä voit saavuttaa itsellesi lisää aikaa treenaamiseen, lisää rahaa ja paljon muuta. Me voidaan hoitaa asiat sun puolesta. Lue tää Managerin käsikirja 2030 ja opit lisää. Hyvä juttu. Nyt me katsotaan vähän, miten urheilijan ja managerin yhteistyö toimii. Eli sä oot tää urheilija ja sä haluat aikaa treenata, rahaa kuluihin, tukiverkkoa ja paljon muuta. Me managerin puolelta, me voidaan järjestää sulle, meillä on somet kunnossa, meillä on kumppanit kunnossa, joiden kautta sä saat rahaa sun tilille. Sä voit maksaa kulut. Sen lisäksi meillä on käytössä uusinta teknologiaa, käytetään tekoälyä sekä ATK:ta ja muita välineitä, jotta me palvellaan sua paremmin. Sillä jos meidän kautta sä saat palvelut, on asianajopalveluita, vakuutuksia ja vaikka muuta, ja me tehdään sulle brändi, jotta homma toimii. Meidän manageritalolla ja tämän kirjan opeilla on hyötynyt moni urheilija. Mennään katsomaan, ketä kaikki meillä on. No niin, meillä on täällä Tuukka, meidän yksi urheilijoista, niin kertoisitko sä meille, että miksi sä lähdit yhteistyöhön meidän kanssa? No musta tuntuu, että mä poljin vähän paikoillaan tuossa uralla ja tuntuu, että mä en päässyt eteenpäin alkuunkaan ja sitten jotain piti tehdä, hakea niin sanotusti muutoksia ja sitten mä löysin tämän mamman tai itse asiassa suositusten kautta ja pääsin talliin ja pakko sanoa, että tällä hetkellä niin kun elämä maistuu ja urheilu maistuu, että menestystäkin on tullut. Hieno homma. Kerroksä sä vielä, että minkälaista hyötyä sä oot saanut tästä meidän yhteistyöstä? No siis aika täyden palvelun hyötyä, että tietysti niin kun urheilijana niin kun tää urheilupuitteet ja ravinto sun muut, mutta tietysti taas, että löydetty oikeat paikat ja valmennus ja niin kun seurat niin kun pystynyt auttamaan siinä ja totta kai tää taloudellinen menestyskin auttaa niin kun sitten taas tässä normielämässä. Kukuu! Katsotaan tätä asiaa vähän yhteistyökumppanin näkökulmasta. Tsekkaas tää. Miten sä hyödyt tästä asiasta? No ensinnäkin urheilijan kautta sä tuut saamaan näkyvyyttä, näyt somessa, kisoissa, kaikkialle ja sitä kautta sä tuut saamaan lisää rahaa sekä mainetta. Meiltä saat myös valmiit materiaalit, jotka sä voit laittaa sun omaa somea ja se on super helppo. Katsotaan, että meidän arvot ja tarina täsmää, luodaan hyvä setti, brändi vahvistuu. Sen lisäksi vielä muista sun työntekijät, ne tekee sulle sitä tulosta. Työhyvinvointi, meidän kautta saat ravintoa, saat motivoidut ryhmätreenit meidän kumppaneiden, meidän urheilijoiden kautta. Sun kulut ja terveyskulut pienenee. Lähdetään saas katsoa, mitä toi meidän kumppani kertoo. No niin, meillä on täällä meidän yhteistyökumppanin kuljetusliike Möttösen toimitusjohtaja Matti Möttönen. Kerrotko, miksi lähdit mukaan tähän meidän kumppaniverkostoon? No, oltiin tuossa aikaisemmin ollaan lähdetty mukaan, niin on ollut vähän sellaista, että saadaan mainos johonkin seinälle tai paitaan tai johonkin, mutta sitten se vähän jää siihen. Ja tässä on nyt mamalla ollut hyvää se, että me ollaan saatu oikeasti hyötyä tästä meille itsekin, että ollaan saatu hyvää työhyvinvointia, työntekijät on päässyt motivoituneisiin ryhmätreeneihin ja ollaan saatu tätä näkyvyyttä myös tähän omalle yritykselle ja brändiarvo on kasvanut kyllä ja ollaan saatu ihan kunnollisia dataraportteja myös yritykseltä ja se on ollut niin kuin hieno nähdä ja kiva nähdä ja se on auttanut meidän kaikkia työntekijöitä ja myös meidän firmaa. Kiitos. Tervetuloa meidän hissipuheeseen. Nyt ollaan matkalla kohti korkeuksia ja ylöspäin. Meillä mamalla, joka on käsikirjan kirjoittaja, meillä on osaaminen, teknologia ja verkosto. Kumppanille me tarjotaan meidän verkostot, sieltä saat asiakkaita, toimittajia, vaikka mitä. Brändi vahvistuu, sitä kautta saat rahaa ja työporukkakin voi hyvin ja työmoraali nousee. Urheilijalle me annetaan rahaa kuluihin, aikaa urheiluun, tuki arkeen. Ei muuta kuin tervetuloa hommiin. Nythän me päästiinkin jo huipulle.